Morjesta. Tänään olisi semmonen epäonnen päivä kuin kytkimen vaihto. Voi voi. Tässä meillä on Fiat Punto HGT 1.8 16-venttiisellä VFD-moottorilla, josta mä otin vähän liikaa tehoa pihalle ja no sitä alkoi kytkiä sitten luistaa maksimivään paikkeilla. Siellä jossain, olikohan 3000 kierroksesta jostakin. Että semmoista, eikä tämähän on siis remmiahettu, tämä että ei ole ihan vakiomoottori. Ei ole ihan vakiotehoinen, mutta joo. Sitten me päästään tähän aiheeseen, eli meidän pitäisi tämä kytkiin saada tonne asennettua. Joo, eli tässä meillä näkyy vähän näitä kytkimiä. Eli tämä tässä on Fiat Coupé. Eli mä en tuohon laita vakiokokoista kytkintää, koska siinä ei mitään ole järkeä, koska se ei tule luultavasti pitämään. Eli tää on Fiat Coupé 2.0. Eli se on käytännössä se alfa-moottori. Tässä on se 1.8 tässä ja sitä on 2 litrasta ja TS sitä moottoria. Ja no mä otin sitten isomman kytkimen tietty. Tää on 230 millin ja vakiokytki on 215 millin. Tehoeroilla moottorilla juurikaan niinku oo, mutta mä uskon, että se isompi kytki pitää paremmin. Toivottavasti. Elikkä tämähän tosiaan ei ole tämän Punton se oikea kytkin tämä näin, vaan tää on isompi ja sen takia mä joudun, tai siis ehkä joudun vaihtaa tähän tämän vauhtipyörä. Eli tässä näkyy osia. Tämä osat on Alfa 147. Eli tähän sopii suoraan Alfa 147, kun siinä on sama moottori käytännössä TS, niin sopii sen osat. Mutta meillä on painelaakeri erilainen näiden välillä. Mulla ei nyt sitä Alfan painelaakeria tässä ole, mutta se on tämmönen. On tää Fiatin. Tän näköinen. Ja se on Alfassa paljon isompi. No, niin kuin tästä näettekin tämän koko eron. Tuossa on noin pieni tuo reikä. Ja täällä on näin iso tämä reikä. Et se on aika huomattava ero. Ja tämähän ei oikein niinku, tai tähän sopii, mutta ei nyt kovin hyvin, kun se tähän menee oikein kunnolla. Tähän 2.0 vauhtipyörää, tähän voi laittaa sen 1.8 kytkimenkin. Eli tässä on sen verran tilaa, että tähän voi laittaa molemmat, mutta toistepäin se ei välttämättä onnistu. Eli näitä on kahta erilaista, että on pienempää ja isompaa. Tämä on se isompi, 230 milliä. En tiedä sitten kumpi täällä autossa sitten on. Et siellä voi olla myös se isompikin jo nyt valmiina. Että mä en olisi tarvinnut välttämättä tätä osaa sitten ollenkaan, mutta se nyt näkee sitten. Niin ja jos haluat tätä numeron täältä, niin tuolla näkyy. Jos haluaa vaihtaa tätä isomman kytkimen. Mutta tosiaan siihen voi joutua tämän vaihtaa. Tämä vauhtipyörä ja sen takia mulla näitä osia tässä. Tai mä ostin näitä osia vähän. Niin. Siis tämähän tässä on käytännössä sama. Tää levy. Mut tämä tosiaan, tää paino-asetelma, tuo erilainen. Joo, mutta sitten pitäisi lähteä vaan purkaa tätä autoa. En ole koskaan tähän autoon tehnyt tätä hommaa, ja tähän ei kukaan ole koskaan tehnyt, tässä on alkuperäinen kytkin vielä niin. Ja ajettu melkein 250 000, että se voi olla aika kulunut, mutta lähdetään liikkeelle. Nopeus on 30x, niin voitte ehkä saada jotain selvää, mitä mä tossa teen. Eli mä pistin tuohon tommosen kellonkin pyörimään, niin näette vähän, minkä verran tähän hommaan menee aikaa. Mut ihan ekana mä tossa irrotan tuon akun ja sitten tuo akun telineen. Sitten noita aahtoputkia pois ja sun muuta.
Tuossa mä tutkin, että miten mä pääsen tuohon starttimoottoriin käsiksi, niin mä päätin ottaa tuon kaasuläppäkotelon pois eestä. Niin saa vähän työskentelytilaa tuonne paremmin. Tässä mä otan kytkimen työsylinterin pois. Se oli ihan 2 pultilla vaan kiinni. Tässä mä tutkin vaihteistovaijereita, että miten ne saa helpoiten irti tuolta. Niin otan tuolta ne sokat vai mikä liekkään pois, mikä pitää sitä vaijeria paikallaan. Ja sitten nuo päät lähtee ihan vaan 13 millin ja 8 millin lenkillä. Tässä mä otan pari vaihteiston pulttia pois, 19 millin kannat. Tuossa otan maartuksen pois ja sitten olikohan tuo perutuksen valon liitin. Ja nyt lähtee sisälokari. Sitten seuraavaksi vetarin pultti, tuo oli 36 mm hylsyllä, mikä piti olla mahdollisimman pieni, että se mahtui tuonne reikään. Avaan sisälle siis. Tuossa otin tuon alapallonivelen irti. Vähän sorkkarautaa niin irtoaa. Sitten mä nappaan tuon vetarin tuolta. Sitten tuon moottori alatuen otan tuolta irti. Tuohon mä oon itse tulostanut tuon pussilla. Hyvin on kestänyt. Sitten alan tuota pakoputkea tuosta irrottaa. Nyt otan nuo lambdat tuolta irti. Nyt tällä on starttimoottoria tuota irrottamaan. Tuo alimainen pultti lähti helposti, mutta 2 ylintä pitää ottaa yläkautta. Ja niitä varten pitää pari johtojen kannatinta ottaa pois tuolta noin eestä. Niin mä tos nyt otan ne pois sieltä. Et saa tilaa sinne ylös, että saa ne yläpultit irrotettua. Muuten siellä ei tilaa vaan riittänyt mitenkään. Mä en ole takaisin laittanut enää ollenkaan, eli mä laitoin sitten vaan ihan nippusiteillä kiinni niitä johtoja sinne. Tässä mä irrotan lisää noita vaihteiston pultteja. Niitä oli 13 millin ja sitten oli 19 milli. Tässä mä irrotan
starttimoottorin johtoja jo. Mä otin yläkautta tuota ne 2 13 millin pulttia jo pois. Ja tämä en kuvannut ollenkaan. Tässä taas lisää noita vaihteistovuutteja. Tuo oli 13 millin tuo ainakin. Tämäkin taisi olla 13 tämä pultti. Sitten öljyt vaihteistosta pihalle. Nyt ollaankin siinä tilanteessa jo, että voidaan alkaa puottaa tuota vaihteistopuolta alaspäin. Eli mä otin tuosta ton mutterin vaan irti ja sitten vähän koitin vemputtaa tuota moottoria, että sais sen tippumaan, mutta vähän joutui löysäämään sitä tuon vaihteiston puolen sitä kiinnikettä sieltä vaihteistosta, että sen sai sieltä pois. Ongelmana tässä oli se, että tuo moottori- ja vaihteistopaketti lähti liukumaan tänne oikealle päin, kun sitä kallisti. Eli se ei pysynyt tuolla tavallaan niin vasemmassa reunassa, mitä olisi voinut. Ja se aiheutti sen, että tuo vaihteisto osui tuonne apurunkoon sitten koko ajan. Eikä siellä ei ollut tilaa vaan, että se olisi mahtunut sieltä tulemaan, koska se moottori kans valuu vähän alaspäin sieltä, tai tonne oikeeseen laitaan enemmänkin tästä katsottuna. Eli loppujen lopuksi mä jouduin irrottaa tuosta etupuskurin ja sun muuta syyläriä piti löystä ja kaiken näköistä, että mä sain tuota moottoria tuotua tarpeeksi tänne eteenpäin, että se ohitti se vaihteisto, se apurungon. Joo, tippuhan se sieltä. Eli tämän moottorin piti laittaa näin vinoon tähän. Eli se pitää olla niinku aivan vinossa. Kattokaas täältä ylhäältä päin. Eli tämä moottori on niinku aivan vinossa ja ihan älyttömästi kallellaan. Että tuo vaihteessa tipputa alas. Koska se osuu tuonne apurunkoon. Tuonne kohtaan. Tuonne noin. Jees, kyllä sitä tipahti sitten. Laitoin jotain roskapussia tuohon alle, niin ettei käy mitään ikäviä juttuja. Mut joo, kyllä sitä lähti. Nypätään tuo pois tuolta ja katsotaan, mitä tuo kytkin näyttää. Kytkin paketti on kiinni 6 Torx-pultilla, mutta nuo saa kyllä ihan perus 6-jakoollakin irti tuolta, että ei oo pakko sitä Torxia käyttää. Tässä mä ihmettelen, että miten se kytkin näyttää niin pieneltä. Joo, ja tässä mä otan ton vauhtipyörä irti. Se oli 19 millin pultilla kiinni. Siis mitä hemmettiä on tapahtunut oikein? Siis täällä piti olla 215 millin kytki. Tuo ei kyllä varmasti ole 215 milliä. Kun tämä on 230 milliä. Siis mitähän ihmettä nyt oikein? Katsotaanpas, mitä tää näyttää.
200 millin kytki. Siis mullahan on 1/4 sama kytki kuin tämä. Siis tämähän on erittäin mielenkiintoista. Elikkä tässä olisi pitänyt olla 215 millin kytki. Tässä on se tuo vauhtipyörä. Aika pahas kunnossa. No ei ihme, että on luistanut. Joo. Mitä ihmettä? Onko tää vauhtipyörä kumminkin? Joo, tää vauhtipyörä on kumminkin se Alfan TS 1.6. Nähtävästi, joo. Ja siis tässä on nyt se 2 litrasen tai 1.8. Niin tää on se 2.30 pitäisi olla. Joo. Kyllä. Eli tämähän oli niinku huomattavasti isompi päivitys, mitä mä ajattelin. Siis onkohan tässä joku virhe tapahtunut tai jotakin? Siis tämä on alkuperäinen osa tää. Tää on aika niinku hyvässä kunnossa, kun on alkuperäinen kumminkin. Tää on aika niinku... Aika vähän on kulunut. Ajattelin, että olisi ollut enemmän kulunut, mutta... Siis täällä on nää joustot kaikki ihan... Kaikki ihan irti ja helisee täällä. Tää on tuo vanhakin. Joo, en mä ihan tämmöstä oottanut. Mut joo, en ihmettele, että luisti. 200 millin kytki. Joo. Jees, no onneksi nyt tuo uusi vauhtipyöräkin sitten. Mä tän ihan vaan patapatalla hinkkasin tämmöisellä tuossa aikaisemmin. Et se ei oo tosiaankaan niin tarkkaa, ei tarvitse koneistaa tai mitään. Joutavaa mun mielestä, kyllä se pitää aivan hyvin, kun vaan puhistaa hyvin ton pinnan. Niin se piisaa aivan. Joo, elikkä... Niin. Eipä ihme, että on luistanut. Mä nyt mietityttää vaan, että... Tää on aivan erinäköinen tämä kuin tuo. En mä tiedä, eikä sillä mitään väliä oo. Sinällään. En mä usko. Mutta tässä piti olla justiin tuo pienempi reikä. Tuo. Niin kuin huomaatte varmaan. Että se toimii tällä. Tässä on isompi tässä alfassa. Tää tästäkin vähän kulahtanut jo, mutta ei nyt paha. Siis tämä ongelmahan on, että menee asetelman läpi laakeri, niin on justiin noissa Fire-moottoreissa. Et se on niinku yleensä tämä tästä menee ennemmin kuin mitä loppuu itse kytkin kesken. Varsinkin jos on, tai se on aivan myrkkyä niille, kun on vaikka liikennevalois kytkin pohjassa, ei ikinä, aina pitää laittaa vapaalle. Siis Fireessä se ei kestä yhtään se kytkistä, jos pitää yhtään ylimääräistä kytkintä pohjassa. Sitä kannattaa ehdottomasti välttää. Mut joo, aletaan sitten askartelemaan. Olikos nämä muuten saman kokoiset? Nää levyt. 227 on ne varmaan. Joo, ne on just samat. 227. Joo, eli tää isompi vauhtipyörä kiinni vaan. Se tuli niillä 6 pultilla 19 milli. Sitten vähän brake cleanerillä
joten kytkimme osien siivousta. Ja sitten vaan kiinni myöskin 6 pultilla. Nämä oli niitä Torx-pultteja. Kytkin levyn keskitykseen. Mä käytän 14 milli hylsyä, pitkää hylsyä. Tämä on 3/8 tuuma, muistaakseni Piltema hylsy. Eikä siihen ei tarvitse oikeasti mitään asennustyökalua useimminkaan, että saa tehtyä ihan jollain pitkällä hylsyllä vaan. Sitten uusi painelaakeri. Tässä on tää vanha. Tää menee pelkästään toistepäin tonne noin, että ei sitä voi saada väärin. Elikkä tuo nuoli tonne päin. Tätä ei kannata unohtaa. Voin sanoa kokemuksesta, että älä vaan unohda. Mä pistin tonne vähän vaseliinia, niin se pysyy paremmin tuossa paikoillaan. Tässä ei ole mitään, mikä pitäisi sen paikallaan tuon laakeriasennuksen ajan. Sitten päästiin tähän vaihteiston takaisin laittoon, ja tämä homma oli oikeasti todella kinkkinen, koska tuolla ei ollut tilaa ylimääräistä tilaa käytännössä ollenkaan, koska se apurunko otti niin pahasti vastaan. Elikkä mä jouduin tuossa aika paljon pelleilemään, eikä mun piti saada moottoria ensinnäkin vedettyä aika paljonkin enemmän tuonne vasemmalle päin, että mä sain tilaa siihen tolle, että se mahtuu tuohon apurungon ja moottorin väliin tuo vaihteisto sitten. Se oli se kaikista pahin ongelma. Tässä mä askartelen ramppia, että saan tuon moottorin ja vaihteiston samaan kulmaan. Että tuo asennus on huomattavastikin sitten helpommin tuolla lailla. Ja se auttoi kyllä ihan älyttömästi. Nyt mulla tässä on samassa linjassa moottori ja vaihteisto, mutta nyt mun pitää saada vielä tuo vetari oikeaan linjaan. Ja sitten vielä moottoria pitää pyöräyttää, että saadaan ne poorit sieltä kohilleen. Että saadaan tuo vaihteisto työttyä sisään. Eli tässä mä pyörittelen vetaria ja moottoria. Ja nyt ne meni sitten kohilleen. Pitiköhän mun 2 vai 3 kertaa niitä pyöritellä ennen kuin sain kohilleen molemmat. Ja nyt siellä ainoastaan vastustaa enää vetarin sokka. Ja sen mä sitten laitoin tai painoin vaan sitten sisään ihan vanilla pulteilla sitten. Näin mä kiristän tätä pultteja tuolta vaan, niin se painui se vetari sitten lopuksi sinne oikeaan syvyyteen. No niin, nyt olisi vaihteisto paikallaan. Mitä, tuliko pääskysiä visiirille? Terve. Joo. Voin sanoa, että oli melkoinen homma. Eli tässä oli sellainen probleema, niin kuin täältäkin nyt näkee, että kun mun piti väännättää tätä vaihteistoa ihan älyttömästi, tai siis koko moottoria tänne eteenpäin tältä puolelta, niin totta kai tämä tätä vääntyy myös, tuo moottorin kannati. Eli se olisi tippunut koko tuo homma alas, mutta mä toin tähän jousenpuristimen. Tuohon pitää sitä paikallaan. Ja mähän joku väännättää sitä oikein kunnolla, niin mä en tiedä näkyykö täältä, mutta tuo on tommonen räikän tommonen jatkovarsi on tuolla
Mulla on koko ajan vääntämässä moottoria nyt tänne päin tuolla takana. Eli mä tunkilla vähänsin vaan moottori niin eteen kun menee ja laitoin jatkovarren tonne, että sai sen ongelma korjattua. Ja siis se osuu tuonne. Tohon noin. Mähän moukaroin sitä vasarallakin, tuossa oli tommonen joku pokkaus tai mikäli olikaan, niin mä hakkasin sen sisään. Ja siltikään mulla ei ollut niinku yhtään ylimääräistä tilaa tuolla. Elikkä tossa näkyy tää, mikä on niinku se ongelma. Elikkä jos olisi ollut järkevä, niin mä olisin säästänyt tässä ainakin 2 tuntia aikaa, kun olisin puottanut tuon apurongon tuosta alas. Mutta olisihan siinä otettu hommaa ja olisi voinut mennä puutteja poikki. Mutta joo, sen sai tehtyä. Tähän väliin tämmönen pikku vinkki, kun moottori on näin vinossa. Ja se mitä saa tänne näin. Niin helpommalla pääsee, kun irrottaa tämän kiinnikkeen vaihteistosta ja laittaa se yhdellä vaan kiinni, mistä ne parhaiten saa laitettua ja tökkää tuonne reikään. Nythän se on tässä ihan vinossa, mutta nyt kun mä nostan vaan moottoria, niin se suoristuu tuohon automaattisesti, että ei tarvitse itse tehdä mitään. Tässä mä taistelen tuon vaihteiston puoleisen moottorin kannattimen kanssa. Se oli erittäin hankala saada kohilleen, koska se moottori oli siellä nyt ihan missä sattuu asennossa. Se oli aivan väärin siellä niin ei osunut lähellekään siihen oikeaan reikään sitten. Se, kun siellä on sellainen pitkä pultti, minkä pitää saada sieltä läpi, niin se oli tosi haastava homma kyllä. Siinä meni vaikka kuinka kauan aikaa. Tässä mä laitan se vaihteiston kiinnikkeen tuohon lopuilla 2 pultilla kiinni, kun sehän oli yhdellä vaan kiinni tuossa aikaisemmin. Pitää vähän säätää korkeutta kohilleen sun muuta, että saa laitettua ne. Tässä mä kiristän sen ylämutterin kiinni. Ja sitten tuo moottori onkin paikoillaan. Sitten oli starttimoottoriasennus. Sen sai 1 pultin alakautta ja 2 piti laittaa yläkautta. Sitten päästäänkin taas pakoputken kimppuun. Siellä on 2 M8-pulttia toisessa päässä ja toisessa päässä on M8-muttereita 4 kappaletta. Moottorin alatuki kannattaa muistaa pistää nyt ennen, että tuota pakoputkea, että on enemmän tilaa ton kanssa askarella. Se on huomattavasti hankalampi laittaa tuo pakoputki paikoillaan.
Lambran kannattaa muistaa myös laittaa tässä vaiheessa. Nyt mä laitan vetarin kiinni. Niistä joutuu vähän vasaralla yleensä paikuttaa, että sen saa sinne paikalleen, kun siellä on se sokka. Se vähän sieltä vastustaa. Ja sitten tietty, kun sen saa tonne vaihteistoon, niin sitten pitää laittaa vielä tuohon napaan se. Ja sitten alapallonivel paikoilleen. Tässä mä laitan tuon mun itse tehdy alapoikkituen kiinni, eli se tulee noihin alatukivarsien pultteihin kiinni. Jätin tuolta pois ne johtojen kannattimet, eli tässä mä laitan nippusteella kiinni ja nyt vaan sinne. Vähän samalla lailla miten ne olikin. Sitten pohjapanssaria kiinni. Tätä ei välttämättä kaikissa ole, mutta HGT:stä mun mielestä pitäisi olla alun perin kaikissa, mutta aika monista se on vaan jäänyt jonnekin välille sitten jo. Sitten vaan sisälokari paikalle. Vaihteistoon uudet öljyt. Tuonne meni noin 1,5 litraa. Sitten yläkautta kaikki takaisin paikoille, eli tuo kytkimen työsylinteri, sitten vaihteiston vaijerit. Sitten kannattaa muistaa pistää sen vaihteiston liittimen yhden ja se mautuspiste kannattaa pistää kiinni. Mulla on tässä itse tehty vaihdevälin lyhe, niin sen kanssa joutuu tässä vähän askartelemaan ylimääräistä. Sitten kaasuläppäkotelo takaisin kiinni ja akkukoteloa ja akkua ja sitten vielä ahtoputki lopuksi, niin sitten alkaa olla.
Ja se olisi taas kasassa. Yes. Ja eikä muuta unohtako kiristää mutteria tuolta. Siihen mulle tartti vähän erikoisemman työkalu, eli siihen tartti tai muuten itse muokata vähän tommoista hylsyä, mistähän mä löydän täältä. Eli mun piti kaventaa tää hylsyä pikkasen tuosta päästä, että se mahtui sinne. Tää on 3/4 hylsy, niin oli tosi painava tämä näin, niin sai irti sen mutterin sieltä. Kun tämmönen perus oli, niin tällä ei saanut irti, kun tää on niin kevyt. Tää on huomattavasti painavampi tämä. Ja tosiaan tuo oli liian paksukin tää toinen, niin oli pakko käyttää tätä muutenkin. Mutta joo, voi joutua kaventaa, että saa. Ja toi tosiaan 36 milli. Joo. Ja siihen kytkimen keskitykseen ei tarvitse mitään erikoistyökalua. Siihen riittää tämmönen vaan joku pidempi hylsy. Tää onko tää Pilteman 14 milli 3/8, mikä on just oikea sinne. Ja jos teillä joku hylsysarja on, niin näitä pitkiä hylsyjä, niin luultavasti joku näistä sopii sinne, millä saa sen kytkimeen sitten keskitettyä. Niin ja tästä remmiahi-hommasta. Tuosta on paljon kyselty taas, kun mä pistin se kiihdytyspätkä. Niin mä teen tästä vaikka omaa videoa sitten tässä joskus lähiaikoina, kun mä ehdin, mutta joo, tästä voisi lähteä testiajolle. Joo, kytkin toimii ihan normaalisti, yes. Elikkä tuntuu olevan ihan onnistunut tuo kytkimen päivitys. Ja se alkuperäinen kyllä oli liian pieni. Mä ymmärrän, miten se on mahdollista, että tuolla oli se 200 millinen, kun siellä piti olla 215 millinen. Ja nyt siellä on se 230 millinen, niin periaatteessa 2 koko isompi nyt, mitä oli alun perin. Niin se on aika isokin ero varmasti, että luulisi pitävänkin hyvin. Mutta joo, eipä tällä kertaa tämä enempää. Morjens!